tosiaan niin tässä on tullut esille vaan Syrjälä Raunon poika. Teistä varmaan monet tunsi Syrjälä Raunon. Mä oon kuitenkin sama kaveri, joka tappoi hänet. Ja mun elämä ei ole mitenkään kaunis tarina. Siihen on, liittyy paljon vääriä asioita, vääriä valintoja, kaikenlaista monta. Mä olin uskovaisen perheen vanhin poika, mutta olin silloin lapsen uskossa, olin tenavana. Mutta sitten tuli koulumaailma vastaan. Se oli täysin eri arvojen mukaan, eli se koulumaailma. Mun uskoelämä tapettiin siellä, minunkin oikeastaan henkisesti. Ja mä rupesin vetämään sitä kovan jätkän roolia, koska mä huomasin, että mun on helpompi olla porukoissa, kun mä oon vähän niin kuin muuta kuin mitä mä oikeasti oon. Ja musta kasvoi hyvin häiriintynyt kakara. Mä olin siis todella sairas suorastaan sanottuna. Että 13-vuotiaana mä huomasin, että kilju antaa sen kaikki voivan tunteen. Mutta mä saan olla silloin, mikä mä oon. Että mä oon silloin kovempi jätkä, kun mä oikeasti oonkaan kiljuhöyryseen. No, siinä aika kului. Kiljun takia loppui sitten koulut kesken kaikki. Peruskoulun sain käytyä, mutta ammattikoulu jäi sitten kesken. Ja siinä samoihin aikoihin mä huomasin itsessäni olevan jotain sellaista rumaa, jotain innoittavaa tai sairasta. Mielisairautta toisin sanoen. Minä en sitä silloin ymmärtänyt ja jos näin jäljestäpäin ajattelen jälkiviisaasti, niin minua olisi tarvinnut hakea apua kiireen vilikkaan. Mutta minulle oltiin lapsesta asti opetettu, että tiede on perkeleestä. Ei minä voi tiedetä lääketieteen puoleen käytyä missään nimessä. Lisää viinaa koneeseen, sehän se oli se lääkitys sitten. Mutta mun sairaus oli kumminkin sitä luokkaa, että minä jouduin jossain määrin puhumaan lääkärille. Ja lääkäri rupesi määräämään minulle niin kutsuttuja bensolääkkeitä. Eli Imovaania, Opamoksia, Tenoksia, mitä nyt on, Diapamit, kaikki tällaiset. No kyllähän se nyt tietää jokainen, että kun mielisairaaseen päähän tinttaa pillereitä ja viinaa, että siinä tulee vahinko. Ja silloin tuli se veri vuotamaan. Ja tie vei vankilaan moneksi vuotta. Linnasta päästyä ei mikään ollut muuttunut. Sama itsetuhoinen elämä jatkuu entiseen malliin. Mutta mä rupesin siinä jossakin vaiheessa miettimään elämää. Että minä olin rikkonut joka ainutta 10 käskyn pykälää vastaan. Mä tiesin, että jos mä nyt kuolen, ja koska mä en ole tyhmä ihminen, mä tiesin, että eräänä päivänä mä väistämättä kuolen, niin mun tuo loppusijoituspaikka ei tule olemaan taivas. No, aivan ensimmäiseksi minä menin kertomaan lääkärille, mistä oikeasti kenkä puristaa, ja sain vertaistukeen, sain yhden uskovaisen kaverin, jonka kanssa kirjoiteltiin. Sillä oli vähän samankaltaisia ongelmia kuin mulla. Ja se alkoi puhumaan mulle näistä uskon asioista ja mä aloin itsekin lueskelemaan raamattua ja rukoilemaankin toisinaan, silloin kun siellä oli otollinen aika. Mutta sitten tuli tosiaan hetki, että oli tehtävä se ratkaisu sitten Jumalan puoleen. Ja koska mä olin tappanut seurakunnalta saarnaajan, mä en uskaltanut selvinpäin sinne mennä. 10 diapamia, niin se rauhoitti sopivasti, että uskalsin mennä sitä mukaan ja heti tilaisuuden jälkeen mä menin nyppäämään se aikaista soinin pappia hihasta, että mä haluan tuolla uskoa. Ja siinä sitten rukoltiin. Se ei ollut mitään sellainen salamakirkkaalta taivalta tai mitään ihmeellisiä tulilieskoja tai mitään, se ei ole mitään ihmeellistä. Ja mä muistan, että kun mä kävelin tilaisuudesta kotiin, mä hymyilin koko matka. Ja seuraavana päivänä, kun mä olin selvinpäin, pappi tuli uudestaan mun luokse, että haluatko pysyä päätöksessä. Mä sanoin, että ilman muuta. Ja sillä tiellä tässä ollaan. Se ei ollut semmoinen, mitä mä olin kuvitellut uskoon tulosta, että se olisi kaikkien ongelmien tuosta vaan ratkaisu, että ei sarmia napsauttamalla kaikki ongelmat ratkeaa, mä joudun hullujen huoneelle kerta toisensa jälkeen, ei ole välillä pakkohoitoa, välillä vapaaehtoisen hoitoon, olen monenlaista rypömistä. Ja muutenkin, kun siellä pienellä kunnalla asuin, niin totta kai ihmiset tunti minut, lapset varsinkin pelekäs minua tosi paljon. Ja monet aikuiset ei vieläkään pysty katsomaan minun päälle, että se olisi viha on aika syvällä siellä. Edelleen on huomannut sitä. Että sitten alkoi nämä taistelut näitä kaikkia asioita vastaan, niin mulla rupesi ensimmäisenä multa loppu kiroiluun. Sitten multa jäi pornokuvat pois. Mutta päihteet oli semmoinen asia, että
kun mua pelättiin ja vihattiin, minkä ihmeen takia mä edes yritän olla päihteettä. No, siinä meni sitten oma aikansa. Mä välillä kävin seurakunnassa, välillä ryyppäsin rankasta tai verimömmöjä kourakaupalla. Ja mä sain tuosta sitten hoitopaikan tuosta Multialta, Vehkoon hoitokodista. Ja kun mä olin siellä aikani palvellut, mä sain tukiasunnon sieltä Keuruun keskustasta. Sain asunnon ja mä muutin sinne. Ja koska uskovainen olin, niin mä menin mukaan sitä seurakunnan tilaisuuteen. Niin Jumala lähetti mun luokse ihmisen, jota mä viimeksi olisin uskonut, että tulee mun luokse. Mä istuin sillä salin perällä. Mä yhtäkkiä havahdun, että siellä kulkee pikkuinen tyttö siellä porukan joukossa. Se näkee mut sieltä. Ei pelkää mua ollenkaan. Tulee mun luokse ja antaa mulle paperin lapun, missä on tytön itsensä tekemä piirustus. Siinä hetkessä mä häpesin itteeni niin lujaa, että mä päätin, että mun täytyy voida tämmönen pieni ihminen luottaa, että voi tulla mulla pelkäämään. Silloin jäi viinat siihen paikkaan ja tasan 3 vuotta pystyi olemaan pillereistäkin erossa, että tosiaan lääkäri sai mut houkutettua sitten ansaa, mutta tilanne on jälleen hallinnassa, että se on ollut hetken, kun on kompurointi siinä enää. Ja se avulla minä tosiaan on, seison tässä tänä päivänä täydessä ymmärryksessä. Eikä se ihme loppunut tähän. Jumala lähetti lisää lapsia. Mun luokse sisko synnytti tytön, hetken päästä toisen. Sitten seurakunnan lapset ja nuoret alkoi osoittaa mua kohtaan luottamusta, jopa rakkautta, jota mä en ollut tottunut kokemaan. Naapurin lapset alkoi ottamaan muuhun kontaktia, tervehtimään ja mitä kuuluu. Ja se oli mulle jotain aivan uskomatonta, kun mä olen tottunut siihen, että lapset juoksee mua karkuun. Ja yhtäkkiä ne tuleekin, haluakin tulla mun syliin istumaan ja kuunnella mun juttuja uskosta Jeesukseen. Ja totta kai mä aikuisena ihmisenä ymmärrän, että mä oon myöskin vastuussa heistä. Että mä en voi elää niin kuin sika, niin kuin siihen asti oli elänyt. Vaan että mun täytyy, aikuisena miehenä mun täytyy kantaa se vastuu, mikä näistä lapsista on. Ja mä voisin lukea teille Raamatusta pienen pätkän, koskien nimenomaan lapsia. Se on Matteuksen evankeliumista 18. luku ja siitä alusta 6 jaetta. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Niin hän kutsui tykönsä lapsen, asetti sen heidän keskellensä ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Sen tähden, joka nöyhtyy tämän lapsen kaltaiseksi, on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen lapsen minun nimeni, se ottaa tykönsä minut. Mutta joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllynkiviri pustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Rakkaus muuttaa ihmisen. Kaikki, mitä mulla oli sijasti sanottu, sä et saa juoda, sä et saa vetää mymmyjä, sä et saa syödä et juoda. Se on käskyjä, vailla mitään siinä se enempää. Mutta kun tämmöinen pieni ihminen tulee vilpittömästi luottaen minuun, varmasti tämänkin tytön isä ja äiti oli opettanut, että vieraiden setien luo ei saa mennä. Ja se jostain syystä päätti pienessä mielessään, että tähän setää voi luottaa. Näin se vai on. Tänä päivänä mä seuraan Herraa on Jeesusta Kristusta ja seison tässä täydessä ymmärryksessä tänä päivänä. Lääkettä joudun syömään, mutta en syö enää päihdyttäviä lääkkeitä juuri laisinkaan. Että olen lääkityksen alainen ja olen avopotilas tällä hetkellä, mutta apu on ollut suuri, mikä taivaasta on tullut. Aamen.